ما ناكل تقنطمك نونو شو لغة تبود نوني بس تسن التبقى في أحبود نونو نونا نتسن بسوطة قفم بسوطة ما تماني شغونا أكيد ساعات نقطو تسا إيجي سامنا من أقاتي بس كاس هالس هالس أناس نقطو مك واني أكيد ساعات واني بقدات نقطو كاي هالس أناس نب باسي سوتي سات بيعود سخن نقطو نالك سوسي نت أبوس مانين نميت tässä imaa pokkelaa, että viimeisessä katsottiin tämän makkimut ne syöpäät. Tämän makkimut on kallunat Amerikan myöllä. Viimeisessä katsottiin, että rajastuit, no näin nyt tässä kamunga ne syötikipäät. Tämä kuulu pääsi syötissä, nälkä syysynyt apuun rasmangissa. Tämä määrittyni lu, Kai Hals Anasin, ne minä olin tänä. Akuurisi magaa pääsi syötissä, että tuon rasmangaa. Uoni lu, tässä pääsi syötissä, että lakkaa. Uanni jo pääsi sutissa ennottaa suhteessa Amerikan myöt aama syljärman nyt sarsion nommut aama piumassa rassinnaa lassima, mutta tämän ne löytäkyy tuon rassima vuok. Tässä uanni okaatiin rassor syjärnätiut kedäätlit kattunaa, että uunga kinnut rassinnaa duok, mutta kisiä ne uanni Amerikan myöt kinnut rassima, mutta tämä sitten ne imasinnaa suksyynissä me pituffimme una pituffik en narja nare puttessa kifartuisin samut isomakatsiisumme. Sulien mä tumani pinga ootsa rakasumi ja kiussaisi mä synnyt kanok kingun rahtsittissa ja mitä va? Tässä una nedidon rahpo kartuisi vidossuun rahtaa ja kengitsytyt. Tässä tämän näet siis mokatsiisin navaa.